Tuli nuoruusajat mieleen, kun mä tartuin, melkein tässä en tarttunut mikkiin, vaan tartuin heppiin. No joo, mutta se on pakko sanoa, että kun on näin päin, niin mäkin näytän hoikemmalta, kun tää läski menee tänne sivuille, niin näyttää vaan ton lihaksikas kaveri. Kyllä se näin on. Joo, etää sit pois, koska nythän on ongelma, että muuten ette nähtäis mitään, mutta me tullaan uudelleen lavalle ja jos te vaikka sitten hurjasti taputatte, niin me maksetaan shown jälkeen parikymppiä. Annatte semmoiset raikuvat aplodit, kun kuvittelette, että kun Kataja tulee lavalle, niin tässäkin tää perheenisä miettii, että Forresterin Ritke on tullut paikan päälle ja... Hän on selvä Ritke-fani, että sen näkee, ootko Ritke-fani? Kyllä. Mukava kuulla. Joo. Mikä sulla on tuossa huulessa? Herpes. No niin. Okei, nyt me tullaan täältä, voitte tehdä aaltoliikettä ja aplodeja ja kaikkea muuta mahdollista. Yes! Aivan älytöntä. Kiitos teistä hurjista aplodeista. En tiennyt, että hän on edelleenkin näin suosittu. En mäkään tiennyt, että sä oot niin suosittu, kun sulla oli kuulemma ollut saman verran väkeä kello 14, mutta ihmiset varmaan oli tullut kattonut mainoksesta, että Hirviniemikin on täällä, mutta eihän se mulle kerran tullut. Mutta nyt aloitetaan tämä sinänsä järkyttävän pitkä show, eli semmoinen tunti 45 minuuttia pidetään tässä ääntä ja sen jälkeen voidaankin lähteä tässä porukalla kotiin. Mennäänkö ensimmäiseen ihmeeseen ja otetaan ensimmäinen avustaja lavalle? Joo, otetaan aha, täällä käsiä nousee jo, mutta mitä? Ei me haluta lapsia tähän näin, kun teistä voi saada jonkun noroviruksen, niin siinä on rouva, ootko rouva? Neiti. Aivan ihanaa, niin pyydetään neiti tuu lavalle. tänne kuule. Tussina alta noin.